Tää on meidän koti. Eihän se mikään lukaali oo, mut täällä on kaikki paikallaan ja koko perhe mahtuu mukaan. Keittiö on tän kämpän sydän. Me ollaan nautiskelijoita ja me rakastetaan hyvää ruokaa. Olohuoneessa mahtuu pieni perhe rentoutuu mainiosti raskaan päivän jälkeen. Lattiat täällä on muovimattoa, mut hei, sisustuksella saa ihmeitä aikaa. Saunaa meille ei oo, mut suihkusta tulee lämmintä vettä yllin kyllin. Naapurusto on viihtyisää, joten omaa pihakaan ei tarvita. Tää on meidän koti.